Ei auteta nyt, kun toi menee tosta. Suomen kaivosbuumi etenee. Yksi kaivosbuumin mielenkiintoisimmista ilmiöistä on uudet varausilmoitukset, jotka kattaa valtavia maa-alueita Suomessa. Yksi tällainen varausilmoitus, joka hyväksyttiin tässä taannoin, on Nordic Mining AB:n varausilmoitus, joka kattaa muun muassa sellaisen pienen paikkakunnan kuin Tampereen Hervanta. Ja me ollaan täällä Hervannassa kysymässä ihmisiltä, että tietääkö ne edes että mitä heidän kotialueellaan ollaan tekemässä. Sellaista juttua, että Hervanta on vallattu kultakaivosyhtiölle. Uskotko, että tämä on aprillipila vai totta? No, voiko tarkentaa hiukan? Katsotaan. Nordic Mines AB, Kivenläistä kulta. Voi tarkoittaa myös sitä, että täällä etsitään urania. Kaikki, mitä tämän rajauksen sisällä koskaan löytyy, niin kuuluu tolle yhtiölle, se haluaa jatkaa tätä projektia. Okei. Ei toi kuulosta niin avaruudelta. Onko tästä ollut puhetta täällä? En mä kuulla. Tämmönen lämpäre on tästä nyt varattu norjalaiselle yhtiölle ja kukaan ei tiedä mitään. Aamulehti vissiin nukkuu. No. En mä. Tää on muutenkin niin älytön meininki tää maapallolla. Mulla on ihan sama. Kultakaivos Nordic Mines. Tää alue on nyt rajattu ja jos yhtiö pääsee eteenpäin, niin jonain päivänä Hervanta puretaan ja siitä perustetaan kaivosta. Ei nuttu. Mitäs? Jep, sano kuule, onko tää aprillipila vai totta, että Hervanta on Nordic Minesin kaivosvarauksen alainen alue? No ei kyllä pienintäkään aavistusta, mutta sanoisin, että se on aprillipila. No katsotaan tästä. Tässä tää on tää kaivosvaraus. Joo. Se on Lempäälän varaushakemus Nordic Tukesin sivulta. Ja tällaisia varauksia on 14% Suomen pinta-alasta. Joo. Eli ei se ole aprillipila. Kiirunaa kaivosyhtiöt suunnittelee purettavaksi, kun sen allakin on malmeja. Joo, tai se kaupunkia siirretään. Kaupunkia siirretään, tai, joo. Koska se on kaivettu sen alle. Niin. Kyllä. Mitäs tuumaa? Totta kai se olisi ihan hyvä ensinnäkin tiedottaa vähän julkisemmin, että ihmiset tietäisi, mutta emme välttämättä sitä pahana näe, mutta se on ihan eri asia sitten oikeasti perustaa se kaivos. Että toki varauksen vielä saa tehdä, mutta sitten pitää käydä eri keskustelu siitä, että onko se kaivos järkevä tänne perustaa. Se, että onko totta vai ei, että Hervanta on varattu norjalaiselle kaivosyhtiölle malmia? Eikä ole. Kyllä se vaan nyt valitettavasti on. Ei, mutta se voit väittää muakaan vastaan, mutta mä väitän sua vastaan, että ei ole. Ei. Uskotko, että Hervanta on varattu norjalaiselle kaivosyhtiölle? Onko totta? Ei. Tuus kattoo. Nyt on näin. Kyllä se vaan on. Tää on valtion Tukesin kaivosvarauskartta. Hakija Nordic Mines, Kivenäiskulta. Aika iso pläntti tässä. Mitä toi tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos ne saa seuraavatkin askeleet tässä prosessissa, niin ne omistaa tämän malmin, mitä Hervannan alla on. Ja näitä on varattu 14% Suomen pinta-alasta. No eli tiedätkö, onko totta vai ei, että Hervanta on varattu norjalaiselle kaivosyhtiölle? Joo, on se aprillipäivänä, se on ihan totta. Ootko ihan varma, että se ei ole ihan oikeasti totta? Ei se ole totta. Täällä on varaushakemus päällä vuosi sitten. Ja koko Hervanta ja Lempäälästä puolet on nyt. Aha. Se ei ole aprilli. Menehän siellä Saksassakin se hiilen takia se yksi kylä. Tämä sama on ja niin. Kiiruna ollaan siirtämässä vuosi. En mä nyt vielä usko tätä. Joo. Haluatteko vastata yhteen kysymykseen kameraan? Onko aprillia vai totta, että Hervanta on varattu kaivosyhtiölle kullaetsintää varten? Sanotaan, että ei ole. Ei ole totta? Taitaa olla totta, en tiedä. Veikkasin, että tää on kuulostaa ihan todelliselta. Tässä on kartta, jos haluat ilkaista.
Näin se vaan on. Ja 14% muualtakin Suomesta varattu. Ja Jyväskylän, Mikkeli, Oulu, Kolari sieltä. Tämä ei ole sikäli ihan mitään juttu, koska Kiiruna ollaan kaivosbuumintakin siirtämässä kokonaan pois. Joo. Mitäs tuumat, jos tänne tulee yritys? Pistättekö vastaan? No, pitää tutkia asiaa ja katsoa sitten, että mitä tekee. This is a reservation for Nordic Mines and it goes over whole area. They are seeking gold, maybe uranium there. Uranium. If I tell you that in Sweden they move an entire city out of the way of a mine. So that wasn't right. Okay, this is all the reaction to the fact. You know Okay. why? Yeah, you know why? Because of one thing. You find something, you moving people, you find something, you moving people. So someday you don't find any people in Finland, in Sweden, anywhere. Kuule, oma mielipide, onko tämä aprillipila vai totta, että Hervanta on kaivosvarauksen alla? Ei ole. Ei ole totta. Ei ole. Katsotaan täältä kartasta. Kyllähän satuja voi kertoa. En mä kerro satuja. Tää on Lempäälän varaushakemus, joka menee Hervannan yli puolet Lempäälästä. Nordic Mines, norjalainen yhtiö, etsii täältä kultaa. No se voi olla, en voi sanoa että onko vai eikö. Entäs jos ne löytää ja löytyy iso esiintymä, niin ootko valmis muuttamaan täältä pois? Ei. Onko tää aprillipila vai totta, että Hervanta on yhden ison kaivosyhtiön varauksen alla? Hankala sanoa. Aprillipäivä kun on, mutta voi olla, että ei oo. Valitettavasti se on totta. Eli Nordic Mines etsii kultaa. Ja sillä on nyt ensioikeus, jos täältä jotakin täältä alta löytyy, niin kaikki malmeihin. Just. 14% koko maasta on varattu. Mitä tuumaat, jos Hervantaa ruvetaan perustamaan talvivaaraa? Ei se joka tapauksessa hyvä, mutta eihän tätä paikkaa nyt saisi muutenkaan pistää ihmisten tieltä jonkun yrityksen lihoiksi niin sanotusti. Ei se hyvä asia. Onko vähän outoa se, että tästä 14% on varattu ja meillä ei oikeastaan media puhu mitään tästä? On kyllä tosi kummallista, en oo kans kuullut. Onko missään lehdissä ollut tuommoista asiasta juttua? Ei oo kyllä tullut vasta. Mulla tulee aamulehti kyllä, mutta ei oo tullut vasta. Joo, siis mä itse asun tuossa vähän matkan päässä Hallilassa, joka on myös tämän saman varauksen alueella ja kyllä pitää sanoa, että se, että tällainen paikka on ensinnäkin haettu varasta tänne ja sellainen vielä myönnetty tänne, niin on se aika kummallista. Kyllä mä ymmärrän, että ei se vielä itsessään mitään, että se tarvii vielä jatkotoimenpiteitä, että tänne mitään kaivosta tulee, mutta se, että tällainenkin paikka on suostuttu edes ottamaan hakemukseen, tarkoittaa, että kyllä siellä ollaan valmiita harkitsemaan ihan tosi toimia. Kertoo vaan siitä, että tämä Suomen kaivosbuumi on mennyt vähän liian pitkälle. Aika hankalaa se, mitä nuo asiat eteen tehdä, jos täällä ei ihmiset todellakaan tiedä. Ja välillä tuntuukin, että kun kertoo ihmisille, että Hervannassa on kaivosvaraus, malmivaraus, ne luulee, että se tarkoittaa, että se on Hervannan lähellä tuolla jossain metikössä. Vaikka sen sanoo ihan suoraan päin naamaan, niin ne tajuu, että se tosiaan on ihan tässä jalkojen alla. Tässä on kaikki kerrostalojen alla ja asemakaavoituksen alla. Se on aika uskomaton asia.